Look what effect we have. Pinks are showing up. Don't be pink now. Onko se valaamiina? Joo, onhan se siinä. Hei Lahti! Hei! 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 Ok. Hello, jotain slotin paskaa. Tinkitäks kaks toisen kerran elämässä. On se. Se on upea. Se on upea. Upea. Hopefully Eukka or someone can make a clip. Because normally we don't get this. But I'll take it. I'll take it. Just. Tuo. Oh, how we doing? Ah. Ça me la donne live pour vrai la Big Win Chuck Brennan. À ton dernier tour, genre? Trop avant-dernier, quasiment. Oh my god. S'il reste juste des roses, ça pourrait être une hostile win. Ça ferait de l'argent, même mon gars. 1200 piastres! 1200 piastres! 1200 piastres! 1000 fucking 200 piastres! Pis c'est pas fini! Ben, what? Oh my god, oh my god, oh my god, man? Oh my god! What the attends, fuck? C'est pas fini! C'est pas ça fini! Ça continue c'est plus. Pas fini! 1200 piastres! Oh. Alex. Så det här är okej alltså. Problemet är dubbeldemo. Eller gas. Blå connector, den tar bort alla. Jo, det här är okej. Gul. Var connectad, grön connectad. Grön connectad hela vägen, jävlar. Oh! Där är vi, Bay och Garga! Kolla hur många wild där. Bra så här. Här. Oh my god. Och 6 kronor bett alltså. Hur mycket var det? Det var 15 gröna va? Ja, det var 15 gröna. Jävlar. We take it. We take it, we take it, we take it. Mitä mä lupasin? Jollekin mä lupasin jotain. Joo, se 24K Dragoni. Joo, sitä mä lupasin. Sori, kiitos.
Hei, nyt onko Teron testi torstai, eli Tommi haista pittu ja Kaapo pidä lippuja. Vittu painu sinne Teron testi torstai ja vähän äkkiä saada. Ja sano terkkiä kans tai yli. Sano jotain. Me ollaan vittu, me ollaan Teron kanssa wake up. Sano terkkiä. Hei, nyt vois jakaa sen pitkän. Tämä heti kun simulikeitto lähti, niin alkoi nauhua. Eikö tää on pakko? Ei kato, moro simulikeitto, pidä hauskaa siellä. Ja paskaa vittu siellä. Mitä on tekee? Mitä jos tapahtuu? Mitäkö lähtee? Nyt on varmaan aika hyvä, jos tuo sun karka tohon sinit, tohon alas. Eikö miten tää toimii? Karka. Hei, mitä vittua? Kulta Eero! Hei! Late! 3x karka! Onks lisää? Ei, ei mitä vittua! Kaapi! Kaapi! Mitä vittua! Eilatte! Näin! Wow! Vittu, että eilatte! Ja vittu! Vittu! Kaikki tuotiin 100 euroa vittu klippiä! Mitä vittua! Nyt! Gigantunsin paskaa vittu! Runkatkaa! Eilatte! Vittu! On hyvä! On hyvä! Ei ja tuotta 800 euroa vittu! Vittu 5 tonnia! Vittu mitä elvää! Okei. Mulla on yli 1000 X. Mulla on yli 1000 X. Mä liityin teidän Kerhoon. Ja Kerhoon! Ja Kerhoon! Niin että heilahtaa! Olen saapunut. Niin että heilahtaa vittu! Olen saapunut.